Se on fun.fi, minä, mä ja Meitsi haastattelu. Vieraileva haastattelija oli minä, eli Artturi. Ja tässä on meidän haastateltavat negatiiviset nuoret, johon kuuluu Eetu, Artturi ja Olli. Tervetuloa. Eli kun teillä on ollut tosi pitkä ja raskas päivä takana, niin mitkä kolme asiaa on sellaista, mitkä rentouttaa teitä kaikkein parhaiten? Mä vedän myös tupakkaa, sit mä katon aika lailla Family Guyta ja sit mä väittelen internetissä. Varmaan himaa, ei mitään musiikkia, istun sohvalla ja yritän olla mahdollisimman niin kuin, ilman mitään häiriötekijöitä. Pötköttelen siinä, ei oikeastaan, se on paras hiljaisuutta. Sitten tähän väliin kysyisin, että mikä on paras videopeli, mitä te olette ikinä pelannut? Meikäl Sale Tony Hawk Pro Skater 2. Meikäl Final Fantasy 9 ehdottomasti. Mitä te pelkäsitte lapsena? Freddy Krueger ja painainen Elm Streetiltä. Mä pelkäsin joskus, mä olin telttailee mun velipuolen kanssa. Sit se kertoi mulle tarinoita Marilyn Mansonista. Mä kuumotin koko yö sillain, että Marilyn Manson tulee sinne telttaan ja tappaa mut. Jos te ette olis musiikkialalla, niin mikä teidän unelma-ammatti olisi? Rallikuski. Missä tilanteessa häpesitte viimeksi itteänne? Varmaan ratikas, kun hyppäsin ratikas tulos ja huusin kiitti kuskille. Kun olen tottunut lähes bussikuskille aina huutaa, että kiitos. Varmaan yhden keikalle. Kuunteletteko te mitään musiikkia, jota ette kehtaisi paljastaa muille? Mitä? Joo, varmaan joku japanilainen anime techno. Minkä supervoiman te ottaisitte, jos saisitte valita? Lentäminen. Näkymättömyys. Telekineesi. Ei kai siinä siistiä, että pääsitte paikalle. Tämä on fun.fi. Minä, mä ja Meitsi. Pysykää kanavalla.